minä huomasin. Korja tarjaksi se. No pistetään tarjaksi. Aarata. Olitpa aika vaativa rata. Oli se perdaks aika vaativa. Eikö se pian ollutkin? On. Ei siinä mitään. Ihan no, oli hyvä keli olla. Melkein 2 tuntia. Otatko kuitit? En minä tiedä, eikä mennä kahden tuosit muutenkin. Hymyile nyt. Lähdin nyt kun toimimme. Se tuli nyt se kummikin se tyttö itse. Kaupungissa ei tiedä. Niin mikä epäili vaikka se on aina muiden kautta toisen kautta. Haapio olisi kiva joku harmaa. Ok, otatko tuosta kuitin? No joo, kiitos, voin ottaa vain kolmesta rastiipusta. Ei siinä ollut mitään sellaista. Joo, mutta ei ole niin kuin sitä online. Aikana oli sitä ravemmaa. Ollaan saata äiti. Joo. No niin, hyvä. Nyt voit laittaa. Niin tietysti saa minkä rastiipusta. Se on kaikki rasta. Olepa hyvä.